Metraa aamussa kello 9.08 ja aamushow vieras on paikan päällä. Hyvää huomenta, Aminen Asikainen. Huomenta, huomenta. Mitäs on päivä lähtenyt käymään? No ihan mukavasti tuosta kirkkoilmalta heräilin ja kuristelin tänne nopeasti, että oli ihan kiva kokeilu ruokkaa nyt sahalla. Niin sä pääsit iskeen nyt Euroopan-mestaruudesta kotiyleisön edessä maaliskuussa 4. päivä. Ja sua vastaan tulee puolalainen Piotr Wilczewski. Millä fiiliksellä? No täytyy sanoa, että omat fiilikset on nyt itse asiassa tosi hyvät, että treenit ja kaikki on mennyt niin kuin tosi hyvin ja niin itse asiassa tässä on vielä muutama vähän terävämpi sparri vielä. Mulla on yksi venäläinen harjoituskaveri tuossa noin ja oikeastaan vähän niin kuin odotteleekin jo sitä matsia silleen, että ennen taas ollut semmoinen vähän semmoinen jännittynyt, että saisi vielä vähän treeniaikaa, mutta nyt tuntuu niin kuin valmiiksi tässä vaiheessa. Aika pitkään niin kuin tosiaan treenannut hyvin ja syyskuun matsin jälkeen oikeastaan pitänyt koko ajan kuntoon. Kunto hyvin yllä ja alkuun kunto saliharjoittelu, perusharjoittelu ja sitten oikeastaan lajiharjoittelu tästä niin loppuvuodesta jo niin kuin tosi hyvällä teemalla ja sitten on ollut leiritystä hyvin ja siis kaikki puolet tuntuu niin kuin ihan tosi hyvältä. Metro-Hamman aamussa jatketaan ja lisää aamushow vieraita saatiin tuossa apulainen aikana, eli huomataan Pekka Mäki, hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Mitä sä voisit nyt vähän kertoa, miten on Aminin kanssa nyt sitten mennyt tässä viime aikoina ja onko kaikki valmista ensi viikon perjantai ottava vaan? No kyllä kaikki periaatteessa on valmista. Aminika on mennyt hyvin. Me alkoi menemään jo hyvin itse asiassa Teneriffa-leirintä, jos me tehtiin se peruskuntosetti. Ja Amini vaikuttaa ainakin siltä siellä jo ja nytte niin silleen, että se olisi ihan niin kuin primissaan. Fyysisesti tietysti aina nyrkkeilyllisesti on. Mä oon semmonen pessimisti, että mä aina niin kuin oon vähän ehkä liiankin täydellisyyteen pyrkivä, mutta siellä on aina tietysti tekemistä, eihän urheilija koskaan valmis, niin kuin ei ole valmentajakaan. Mä osin ensin vähän palata Amin Asikaisen vastukseen, eli tähän Wilczewskiin. Hänhän on kova ääneen myöskin huudellut tuolla, että miten hän tulee nyt sitten hoitamaan tai olemaan 4. tyrmääjä, kun aikaisemmin on 3 viimeistä EM-ottelua tyrmäykselle mennyt, niin hän sanoi, että hän on 4. Ja aika kivasti ainakin Ilta-Sanomien mukaan sitten vastasi tästä, että antaa pojan puhua ja vedän oikealla kerralla sellaisen pommin, että poika ei muista Helsingissä käyneensä edes. Mun mielestä se oli erittäin loistava, että kyllä tuohon lohkaistu, mutta minkälainen on tämä Wilczewski? Joo, kyllä, että niin kuin Pekka tuossa sanoikin, niin tämä on tämmöinen just tämmöinen suoraselkäinen kaukoetäisyys. Ottelija, että ottelee niin suht rehellisesti, ettei tule siellä lähelle ja rikoa ja raasta. Ja, et luulet silleen, että tämä sopisi mulle, että ehkä jos voi sanoa, niin ehkä mä oon niin enemmän tästä parivalikosta semmonen siinä lähellä, mutta kumminkin sekä ei mun paikka, niin ehkä mun kannattaa pitää kumminkin tämä ottelu sille etäisyydellä kumminkin koko ajan. Ja sitten kun tulee paikka, niin sitten jatkaa ja menee siihen lyöntiin ja puoleen etäisyydellä. Fight Night! Konsolipeli, niin sieltähän löytyy myös sun naamataulu, niin ootko kokeillut pelata itselläsi? Onhan tietenkin. Onko kuinka hyväksi tehty tää sun roolihahmo siitä? En mä tiedä, ei se nyt niin hirveen hyvä ole. Kyllä väliin tulee kiulua aika pahasti. Me mun tytön kanssa pelataan aika paljon, että se on yleensä Mike Tyson ja mä oon sitten aina itse itselle, niin mä aina häviin sitten. Mistähän johtuu Mike Tysonin vastaan? Loistavaa, eiköhän meillä ole tässä palettikondiksessa ja tosiaan Metro-Hamman aamussa 8.30 arkiaamuisin jaetaan lippuja sitten tuonne tapahtumaan ensi viikon perjantaina. No niin, kiitoksia Aminen Asikainen ja Pekka Mäki. Kiitos. Ja lähdetään fani uutisiin. Kohta Cranberriesin zombia sen jälkeen, jos Jones kertoo niin.